Astrid Lindgren oli maailmankuulu ruotsalainen lastenkirjailija. Hän syntyi Etelä-Ruotsin Vimmerbyyssä vuonna 1907 maanviljelijäperheeseen nimeltä Eriksson. Vimmerbyystä Astrid muutti Tukholmaan, jossa hän alkoi tehdä toimistotöitä, sai perheen ja alkoi myös kirjoittaa lastenkirjoja. Hän asui Dalgatanilla, josta oli näkymä Vaasaparkkenin puistoon, jossa on nykyään hänen kunniakseen nimetty auki. Astridin ensimmäinen julkaistu kirja oli nimeltään Riitta-Maija keventää sydäntään. Seuraava kirja, Peppi Pitkätussu, voitti lastenkirjakilpailun ja siitä tuli todella suosittu teos. Muita Astrid Lindgrenin tunnettuja kirjoja ovat muun muassa Vaahteramäen Eemeli, Katto Kassinen, Ronja Ryövärin tytär, Miio poikani Miio, Melukylän lapset, Veljeni leijonamieli ja Saariston lapset. Katkelma kirjasta Vaahteramäen Eemeli. Äkkiä rouva Pekkala pysähtyi ymmällään. Mitä kummaa Kissankulman niemiset oikein ajattelivat? Eemelin isä tuli juuri navetasta ja rouva Pekkala huusi hänelle. Anttoni hyvä, mitäs tuo oikein tarkoittaa? Miksi teillä on Tanskan lippu? Rouva Pekkala oli totisesti hieno rouva ja käynyt Tanskassakin. Siksi hän halusi mielellään näyttää, että tunsi Tanskan lipun. Mutta hänen vieressään seisovalla Eemelillä ei ollut aavistustakaan, että Tanskan lippu on punavalkoinen. Sen sijaan hän tiesi hyvin, ettei tuo punavalkoinen, joka riippui lipputangosta, ollut suinkaan Tanskan lippu. Hihi, Eemeli sanoi, sehän on vain pikku Iida. Ja pikku Iida nauroi lipputangon nokassa. Hihi, minähän täällä vain olen, hän kirkui. Minä näen koko Vaahteramäen. Eemelin isä ei naurannut. Hän hinasi kiireesti pikku Iidan alas ja silloin pikku Iida sanoi, hihi, oli ihan yhtä metkaa kuin silloin, kun Eemeli työnsi minut puolukkapöperön. Hän tarkoitti sitä kertaa, kun he leikkivät intiaania, ja Eemeli loiskautti hänet isoon puolukkasaaviin, jotta hänestä tulisi kunnon punanahka. Niinpä niin, Eemeli piti kyllä huolen, että Iidalla oli hauskaa. Mutta kukaan ei häntä siitä hyvästä kiittänyt. Päinvastoin, nytkin isä tarttui Eemeliä tiukasti käsivarteen ja ravisteli häntä. Mitäs minä sanoin? Liina huomautti, kun hän näki isän taluttavan Eemeliä verstashuoneeseen, jossa tämä tavallisesti sai istua metkujensa jälkeen. Lindgrenille lasten kirjallisuus ja tarinat olivat aina tärkeitä. Jo yli 20 vuoden ajan Tukholmassa on toiminut Junibacken, satutalo, joka on omistettu Astrid Lindgrenin tarinoille ja lastenkirjallisuudelle ylipäätään.